No niin, huomenta taas. Täällähän paistaa arska. Nyt ei tuule eikä mitään, niin tiedä, olisikohan nuo perunut se tuulen takia ne laivaretket. En tiedä, voisiko soittaa sinne, kysyä, että tekisikö ne tänään. Ja ei olisi niin paljon porukkaa, jossa ei kukaan niinkö lähde sinne. Pitääpä katsoa, mitä sitä tänään keksitään. Keksitäänkö mitään? Pilattiin se matka tuosta, soitin sille Vanalle ja 65 € per nassukka. Nyt hakea vähän rahaa lisää. Ja täällä on kyllä nyt joku uskonnollinen tapahtuma. On kuvaajat ja kaikki tullut. On siellä porukka. Tuolla on ihan helvetisti noita kojuja nyt. Niillä on vapaa päivä täällä ja kuulemma joku blingo vai mikä helvetin tingo täällä on sitten, kun päästään tänne. On täällä porukkaa. Nyt loppu tuo Jumalan palvelus. Joo, aika paljon uskonnollisia kojuja, ristejä ja sitten oli semmosia helminauhoja ja tämmösiä vaan. Ja puutöitä. Puutöitä oli paljon. Mutta kohta lähtee tuo laiva, niin näitäpä sitä ottaa kaupan kautta. Siinä on kumivene, jos on pikkusen iso Hondan moottori. Nyt on 3,5 vai? Aivan hirveä. Kyllä on vauhti. Käytiin hakkeen tommonen pikku eväs. Tuo on ihan oikea lihaa tuolla, mutta aika kallis. 12 € tuo hampari. Joo, tuolla on vissiin meidän vene tuolla jossain. Tuolla sillä kohdalla, että siinä mennään vasemmalle Joo. niin siinä ne kojuut on. Täällä ei oo kovin kauan aikaa. 45 minuuttia. Mutta joo. Lantsan keskusta. Täällä on tämmönen pikkujoki. Pikkusen on kiire tässä. Ehtiä takaisin, kun käy kuseella. Tänä matkalla pitää vettä. Tää on ranskiksi ja... Tuo kaljaa. On samanlaisia katuja täällä. Pikkukatuja. Missä? Täällä on liukkaita nämä. Kun ei oo rokseissa pitua, niin... Niin. Nää on maalattu jokkani kivi. No niin, lähdetäänpä seuraavaan paikkaan. Oli kiire homma. They named it as a Blue Lagoon. It is located on the island called Dervenic Bay. Joo, nyt ollaan Blue Lagoonilla ja uimaan pääsis tästä venneestä. Tuonne ei pääse muuten tuonne ankkuroitumaan, niin ollaan tässä. Uijaa. Veenpohjan näkee hyvin. Eiköhän me hypätä tuonne. No niin, uimassa käyty ja seuraavana käy jossain kaupungissa. Ja tämäkin on vaan 50. Lauta täällä on kirkasta vettä ja on komia, mutta täällä mä luulen, että ei täällä paljon ole niinkö sillai nähtävää. 80 rohkia.
Saman tien haihtuu puulilta. 2,5 euroa. No niin, strokki melkein vety naamaan. Lähdetäänpä eteen takaisin kohti Splittiä. Täällä on joku jumalanpalvelu taas. Tänne asti tuli. Se on miljoonia ihmisiä. Hyvä matka. Pikkusen nopea, että kannattaa varmaan ottaa sen niinku päivän, vaikka se tuntuu helvetin pitkältä, mutta kyllä tuo on niin semmonen, että näet ehii käydä joka paikassa. No, täällä on good food, good mood. Täältä otettiin pari pizzaa mukaan. Helvetin hyvä pizza. Joo. Nyt rupes muuten satamaan vettä. Rupes satamaan ja salamaan. Lähdetäpä käymään tuossa Splitiin sairaalassa pikkumutkaa. Nokka ei lopeta vuotamista. Emännällä. Sataa ja salamoi. Täällä ei oo monetkaan liikennevalot päällä näköjään öisin. Eikä kyllä ole minkäänlaista liikennettä. Joo, kello 3:45. Ei ollut lääkärikäynti kallis. 8 euroa. En tiedä eka tuohon yläkertaan, mutta se ei ollut oikea. Niin tuolta alas sitten. Niillä ei ollut kovin kiire. Siellä oli 2 ukkoa. Ne vaan hoitaja nukkui tuolla. Ei nää mitään. Ei ollut kovin kiire. Niin päästiin hyvin saajiin. Hiljasta täällä on. Ei oo paljon liikennettä. Pari autoa, poliisia. Kello on 8 ja taisi tulla takaisin lähtö tonne sairaalaan. No, hakee vähän evästä, jos siellä tällä kertaa menee vähän pitempään. Joo, ei tämä ihan putkeen nyt mennyt. Laittoi semmosen pallon tuonne. Joo, päästiin nyt pois ja ei, taas oli joku 8 euroa. 20 senttiä se lääkärilasku, mutta ei kortti ei toiminut, ei ollut Mastercardi ja sitten piti olla tasaraha kätteisellä. Mutta eihän meillä ollut. Se antoi omasta lompakestaan jonkun, jäi 20 senttiä niin vähän sinne tänne, mutta ei ole kuulemma niin pahan, ei saa ottaa ylimääräistä eikä mitään. Joo, semmoista hommaa, kun kyllä me ajoissa täältä lähdetään. Ei tarvi ruveta laskin tuossa, olisiko joku 900-1000 menisi rahako. Mutta se on huomenna sitten se vielä. Ja vähän kiertelee viimeisiä ostoksia ja iltapallaa. Kirkonkellot soi. Täällä oli koulu. Ihmeteltiin, että missä täällä on. Kouluja. Osteista. Otti parit kanavräpit. Hirveet möllykät. Ne oli 5,40 kappale tuosta naapurikojuusta ja viiniä. Olikohan 5,5 euroa tuommoiset kappaleilta. Ja tämä oli
Siinä on litra vodka, niin 6 euroa. 6,5. Sehän rupeaa tuo loma loppumaan ja tänään olisi lähtö takaisin. Saatiin tältä omistajalta lupaa olla, että ei tule uusia asukkaita tähän, niin saa olla sillä, että päästään suoraan kentälle tästä. Ja no pari tuntia 6 aikaan pitää lähteä. Että ollaan sitten hyvissä ajoin kentällä. Katsotaan, jos sieltä löytyisi tax freestä jo, tai ei viittis kantaa täältä. Mutta joo, tämä on tämmönen nähtävyysloma oikeastaan enemmän täällä päin. Täällä ei semmoista turhaa krääsäämyä eikä ole kojuja paljon, mutta tuolla Splitin keskustassa ne vähäiset. Mutta paljon semmosia just kirkkoja ja vanhaa kaupunkia ja tämmöstä merinäköalla ja joo. Ei siinä mitään. Katsotaanpa miten tämä loppupäivä varmaan otetaan aurinkoa ja chillataan. Me ollaan tässä Gloriassa syömässä. Ei oo paha hinta se 15. Ai että näyttää hyvältä. Tuossa on possua kannassa täytettyä. Tuolla on noita pötkylöitä. Hyvä oli eväs. Nyt vielä viimeiset kaljunpolttohetket ja sitten lentokentällä. Tästä oli joku 24 euroa. Tämä poltti tuonne lentoasemalle. Kyllä ne tämän pitää ainakin tosi puhtana. Jokaisen tuumpin käsi ottaa toteen. Heti pyyhkii nuo roskikset. Kyllä on niin siisti paikka tämä lentokenttä, että ei oo toista varmaan. Meinas tulla ongelmia, mutta onneksi oli nuo kaikki laput tuolta lääkäristä ja lääkärin lausunnot. Ja niin tuossa kävi sitten, kun puotettiin tuon matkalappu, niin kävi joku lääkäri, että meillä on, niin kuin pystyy lentämään tuo nokkasysteemin kanssa. Mutta joo, mennettiin, että taas kun me jää. Mutta no niin, ihan tokku vaan lentää, niin käydään lähteä seuraavana turvatarkastukseen ja katsotaan siinä seuraavan kerran. Joo, tultiin tähän pilottiin tällä kertaa. Vähän kauempana, mutta tuli kiire tuolta lentokentällä. Ehittimme mehua käydä ostaa ja yksi sämpylä, että on jotain syötävää yöllä. Aamulla nyt ei oo niin kiire sitten lähteä seuraavalle lennolle, mutta tämä pilottihotelli vähän pienempi. Siinäpä se. No se on täällä vessa ja suihku. Ei. Jos näiden viinojen kanssa tulla ongelma, kun eka ostettiin ne, se ei edes kysynyt, että onko jatkolentoa, mutta sitten saatiin vielä paikattua. Vielä on vähän lisää ja rommia ja sitten on näitä vodkia, omenaa. Niin. Saatiin paikattua, ne laittaa tämmöisen pussin, että pääsee jatkolennolle sitten käsimatkana nämä. Olisi tullut ongelma, kun 22 kiloa paino matkalaukku, niin eihän nämähän painoi jo aika paljon. Nyt nukkumaan ja huomenna aamupala ja kotiin. Joo, tuo Skyline oli 166. Ja sitten tämä pilotti oli 148 euroa yö, että pikkunen on kumminkin tasoero tässä. Mutta joo, eipä se. Täällähän vaan ehtii nukkua vähän aikaa. Haluttaako öitä ja katellaan huomenna. No niin, ja taas mennään. Se on 9 aamulla kello ja tää on viimeinen tuo kuljetus tonne kentälle, niin joudutaan odottaa 3 tuntia.
Joo, sen jälkeen Suomen lääkäriä. Vähän rankempi reissu. No, tästähän löytää smoking area, joka painelee täältä. Täällä on 2. Toinen on 12 ja 28. Tuosta, niin se menee tänne. Tää on aivan saatana iso tää Helsingin lentokenttä. Homma kävellä päästä päähän. Joo, tuossa käytiin nyt työterveyslääkäri. Ne otti sen pois sen pallon. Heti tuli helvetisti verta, mutta sitten niillä töpsöttimillä ja kaikilla ne sai sen vähäksi, joka ainakin lakkaantua. Ja saa nähdä mihin tämä nyt vielä, että rupeaako se palluun tossa. Mutta joo, pikkusen hellempiäkö siellä Kroatiassa. Tää oli aivan hirviä saata. Ilman puudutusaineita ja rauhoittavia. Joo, ei siinä. Katsotaan miten tämä jatkuu. No niin. Kotona ollaan ja lääkärissä käyty ja tuo sairaalahomma, niin kyllä pitää englantia osata. Niistä ei jotkut hoitajatkaan osannut eikä mitään. Tämmöstä ilman puudutusta veetään tommosia palloja nokkaa ja tamponeita, niin Ja ne tuossakin vähän ihmetteli tuossa Suomen lääkärissä. Mutta saatiin jo verenvuoto täällä vähän niin kuin loppumaan. Ja jatketaan vähän sitä tutkimista sitten ihan oikealla nenäkurkku tämmöisellä lääkärillä, spesialistilla. Niin, maanantai. Saatiin nyt viimein tuo nokkavuoto selvitettyä ja ei voi enää. Joo, kyllä täältä sai lääkkeet ja kaikkia. No se eka käynti yleislääkärillä maksoi joku 280 ja tämä toinen oli 160 tämä erikoislääkäristä käynti, mutta nehän saa sitten vakuutuksesta varmaan. Ja jos ihme homma, kun siinä yhdessä huoneessa oli sitten 3 ja sama homma, ne nokka oli tukittu 3 ihmiseltä. En tiedä, mikäli. Mutta meinas tuo Suomen lääkäri, että sieltä on joku verisone tuolta vähän kauempaa poksahtanut. Mutta se meinas siellä Kroatiassa, että se puotaa joka paikasta. No, ne on näitä just. Mutta onneksi pääsi Suomeen hoitoon. Joo, ei siinä mitään. Seuraavaan matkaan.